pieni hetki tulee aukasen. Joko aukes? Ovi on lukossa eikä kukaan tuo aukseen, vaikka ovikelloa soittaa. Soita pelkkä hätäkeskusta meille lisää apua. Ilkka tässä Envilä 191. Selvä. Hälytän paikalle poliisin ja kiinteistön talonmiehen. Päivää. Saimme kutsun tänne. Onko teillä mitään hätää? Päivä. Millainen täällä on Väinöllä vointi? Rytmit Väinöltä niin sydämessä. Niin Väinö laitetaan pahasti. Sitten on olla käsi aivan rentona. Mä käyn kattoo Väinön lääkevarastoa, että mä löydän, katsotaan mitä lääkkeitä hän on ottanut. Joo, täältä löytyi liniitti